Jaha. Katsotaanpa, kestääkö se kuvauksen tämä siili. Siinä se herkuttelee kissanruualla. Siinä on suojaverkko, ettei varikset pääse eikä harakat pääse. Noin lipostelee, voi että on. Siinä on tuossa tuon teltan takana on toi. Se pääsee sieltä livahtaa tuon vihreän pressuvalta tuonne jemmaan tuonne taakse. Ne sanoo, että kissaruoka on erittäin hyvää siilille. Siinä on kaikki mahdolliset. Noin se naksuttelee. Siinä oli oikein reilu annos. Kaikki pistelee. Joku sanoi, että ei saisi syöttää, että se ei sitten itse osaa etsiä matoja eikä muita. Mutta perkele, villieläin nyt etsii. Ihan varmasti se osaa etsiä ruokansa, mistä milloinkin saa haettua. Siinä on vesikuppi, tuo lautasella on vettä sitten. Että tää on herkku. Siinä käy ainakin kaksi, mutta kun niistä nyt ei erota, että montako niitä on sitten. Täytyy hissukseen jutella. Siihen pannaan, kun se ton saali syötyä, niin pannaan siihen lisää. Ja eilenkin illalla se tuli joskus 10-11 aikaa. Hämärissä tuli joku syömään. En tiedä, oliko se tää vai toinen. Reilusti se on pistellyt. Siinä kieli lipuu. Moi, että. Siinä on tuossa tämän konetteltan takana on halkopinoja, niin sinne sen olen nähnyt se, kun seurasin, niin sinne se livahtaa sen. Siinä on niinku noin lavat, tavaralavat, mitkä ne on, jonka päällä on ne, niin siellä on semmoinen mukava 10-20 sentin raja, niin irti maasta, niin siellä se on jossain. Sinne se vilahtaa, että olisiko siellä pesä ja jotain muuta. Tosiaan, tuossa nyt pari-kolme viikkoa sitten, niin siinä oli 3 siiliä tuossa pihalla ja kaksi kienäs toisten peräpäätä, että tekiköhän ne siinä. Siinä näytti, että ne suunnitteli tekevänsä äitiä siitä yhdestä. Kahteen Pekkaan siitä yhdestä. Noin. Noin, että. Olikohan tää kuollutta lammasta vai olisiko se ollut kuollutta kanaa, mitä se pisteli? Se nyt vaan on tosiasia, että ei tämmönen siilikään, niin ei se pelkällä ruoholla ei elä, että. Se on turha sanoa, että se olisi mikä vihersyöjä, viherpiipertäjä koko elukka. Mutta tämä lajin ruokaa, siinä on jotain hyytelöä, mitä lienee, mutta tuolta kun Googlen ihmeellisestä maailmasta katsoin, niin siellä, että siinä on jotenkin kissaruuassa on parhaiten noin. Noin, vitamiinit ja mitä siinä nyt pitää ollakin hiveaineita sille sopivassa muodossa. Ja ei toi niin kallista, on 400 gramman purkki
70 senttiä maksaa tuolla S-kaupassa, niin Prismassa, niin kyllä noita raski. Se on halvempaa kuin kaljan kittaaminen. Antaa pistellä suussa. Eilen se, tänään se tuolta oli, joku oli juoksi pitki seinän vieruksia, että en tiedä oliko se tää vai toi. Hyvin maistuu. Että mä haluaisin, mä en ole koskaan nähnyt niitä siilinpoikasia. Nyt jos mitään mahdollisuutta, niin tää kyllä katsotaan. Sitä löytyi tuosta, tästä teltan takaa oli, sieltä löytyi ojasta semmoinen pienen siilin kuore tai nahka piikkeineen. En tiedä mikä sen oli tappanut, mutta se oli niinku koluttu ja syöty sisältä. Et onko ne ollut muurahaisia tai jotain sitten, jotka on syönyt sitten. Onko se tapettu vai muuten kuollut. Tosiaan tämä verkko piti laittaa tuohon, kun sinne meni noin harrakat väkistä. Mutta ne ei näköjään mene tästä läpi tästä verkosta ja se on todettu, että siili pääsee läpi tästä verkosta. Se ei tartu siihen kiinni. Eikä haittaa, vaikka tarttuisikin, koska tähän on olohuoneen ikkunasta suora näköyhteys tähän ruokalautaselle. Ja tämä kanojen kanssa, mulla on kanoja tuossa, niin ne tässä liikutaan. Et vaikka tarttuisikin, niin se kyllä saadaan päästää hätiin ja no nyt menee viimeistä palasta. Siitä pistän vaan. Kun lähet pois, niin mä tuon lisää sille. No että on. Suussa sulapaa näyttää olevan tää eväs. Anna mennä. Kyllä mulla 70 senttisiä eläkeukollakin riittää. Siellä on, tässä on tontilla kaiken näköistä tommosia pehkoja ja kaiken näköistä pensasta ja tommosta, no nyt se perkele lähti ja tuolla se menee tuolla. Nyt me, saadaanko me vielä kuvattua. Minne se kotimatka? Hepsuttelehän ulos sieltä. Ja tuossa heinikossa näkyy jonkunnäköisiä polun tapaisia. No ei sitten, halipat suihin.